Daiwa Ballistic MQ. Ensimmäistä kertaa tämän hintaluokan keloissa monokokkirunko, eli yhdestä palasta tehty koneistorunko. Sillä saavutetaan vähän koko luokasta riippuen 20-40% suurempi pääratas voidaan laittaa tänne koneistoon, jolloin saadaan vahvempi ja kestävämpi koneisto tästä aikaiseksi. LT-luokan kela kuitenkin, eli runko on komposiittia, äärimmäisen jäykkä, välittää voiman kammesta hyvin roottorille, air-roottori, airbail-sanka, kevyt paketti, kevyt pyörittää, kevyt kelailla. Maxil suojaus pääakselilla, eli täältä ei pääse vettä eikä likaa tänne koneistoon. Lisäksi tämä monokokkirunko, yksiosainen runko, niin suljetaan tämmöisellä kierteellä olevalla palalla, eli tässä ei ole ruuvireikiä eikä muita paikkoja, mistä tänne koneistoon pääsisi likaa ja vettä, joka taas pidentää tämän kelan kestoikää huomattavasti.